mitä? Nousemme Vuosaaren metroon. Menemme urheilupuistoon. Joo. Sit ku ollaan töissä 114 minuuttia. Me mennään nyt ihan suoraan sinne, ettei tarvitse sit jättää sitä ihan viimeksi. Me ollaan 4 mennessä urheilupuistossa takossa. Jäämme urheilupuistossa. Se avautuu aivan itsestään. Samu. Eikä ne edes toimi ne ovinapit. Koska niissä on lukkojuttu. Hyvä matkustaja, lopetan videon tähän. Muistakaa tilata tää kanava ja muistakaa tykätä. Moi moi, ciao!